Jukka tässä äsken lupasi, että hän aikoo tänään esittää meille yhden uuden, ehkä jopa vähän pimenossakin olleen seikan, joka tulee tukemaan osakemarkkinoita pitkässä juoksussa. Tervetuloa taas Tradesclubi pariin täällä. Minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla meillä oli Tradesclubin puolella kolme seikkaa, mitä oli hyvä tutkailla tuossa tota pörssiviikon aikana. Se oli Nvidia, pankkisektori ja korot. Onko niihin tullut nyt jotain muutoksia? Varsinkin Nvidialta siltähän tuli, tuli tulos ja en tiedä, onko ehkä nyt pankkisektorilla viikon aikana ehtinyt tapahtua vielä hirveästi, mutta koroissakin on varmasti jotain tapahtunut. Niin onko jotain muutoksia tullut? Hyviä kysymyksiä. Eiköhän mennä suoraan graafien puolelle katsomaan. Lähdetään Nvidiasta liikkeelle. Tässä nyt Nvidian päivägraafit ja tuossa tuo iso punainen kynttilä, joka hipoo tota 500 rajaa tuossa, niin sehän oli se päivä, kun markkinat aukesi ja oli saanut tietoonsa tämän Nvidian tuloksia. Eli koska Nvidian tulos tuli vasta pörssin sulkeutumisen jälkeen, niin jouduttiin sitten odottaakin seuraavaan päivään, että saadaan sitten hevoset liikkeelle niin sanotusti. Niin se, sehän lähti niinku ihan kunnon kiimaan ensinnäkin, mutta sen jälkeen sitten päivän päätteeksi niin se vähän niin kuin plässähti. Sitten tuli pannukakku ja oliko se noin 0,1 prosenttia, mitä sitten päivän aikana loppujen lopuksi muutos tuli olemaan. Joo, tosiaankin tota, niin kuin viime viikolla puhuttiin, niin Nvidia on ollut ihan hurjassa nousukiidossa ja 250 prosenttia vuoden alusta oltiin noustu ennen sitä tulosta ja, ja myös toi niin kuin muutos tuossa paria viikkoa ennen olevasta pohjasta siihen tuota tulosta edeltävään päivään, niin oli kuitenkin tuommoinen 20 prossaa nousu. Eli periaatteessa, kuten puhuttiin viime viikolla, niin hirveästi oli niin kuin odotuksia jo leivottu sinne sisään, ja sen piti olla tosi hyvä sen tuloksen. Ja vähän niin spekuloitiinkin tässä, että se luultavasti on parempi kuin mitä silloin edellisessä kvartaalissa kaidettiin, koska turha liiotella sitä niin isoa guidancein nostoa. Ja tota, hyvä tulos on sieltä tulikin, mutta tosiaankin paljon oli leivottu siihen sisään, ja kaikkien näiden nousujen niin kuin lisäksi, kun vielä otettiin se niin kuin lähes 10 prosentin gap-up tänne, niin löytyi sitten jo niitä myyjiä siihen, siihen vahvaan tulokseen, ja tuli semmoinen aika perinteinenkin tota, by the rumor, sell the news-efekti, äh, eli silloin, kun tota, pitkän nousun, vahvan nousun jälkeen äh, vielä niin kuin saadaan semmoinen yksi legi ylöspäin, joka perustuu johonkin positiiviseen fundamenttiseikkaan, niin, niin tota, usein semmoisissa tapauksissa sitten niitä myyjiä alkaa jo löytymään, ja, ja tota, äh, osake tosiaan, Laski ihan selkeästi, mutta nyt jos nähdään, että tämä lasku on aika hyvin stabiloitunut ja, ja tota, edelleenkin ollaan kuitenkin täällä aika lähellä, lähellä näitä huippuja, missä ollaan viimeis pari kuukautta pyöritty ja, ja tuntuu ainakin toiseksi löytävän pientä tukea tästä näitä nousevilta liukuvilta keskiarvoilta. Eli periaatteessa niin kun, ää, tulos oli hyvä ja, ta, osakereaktiokin niin kuin aika odotun tyyppinen, eli ei, ei niin kuin ainakaan isoa laskua saatu kuitenkaan tuolla. Ja ylipäätänsä markkinaan se nyt ehkä vaikutti sillä niin semipositiivisesti, että markkina teki aika samantyyppisen liikkeen, että mentiin, mentiin tota ylöspäin aika hyvän tuloksen jälkeen, mutta tota nähtiin samanlainen iso punainen päivä, kuten nähdään myöhemmin, kun mennään tuonne indeksien puolelle. Mutta että ainakaan ei tullut semmoista niin kuin pettymystä tähän niin tekoälyhypeen, mikä olisi ollut ehkä niin kuin se negatiivinen asia, ja koko markkinan kannalta, jos Nvidia nyt olisi pettänyt ja, ja, ja tota, oltaisiin saatu niin kuin ison tuolla markkinoiden puolella sen takia. Niin kuin totesitkin jo, niin se nyt yhden päivän ajan ainakin vaikutti siihen markkinasentimenttiin ja sitä me vähän uumoiltikin, että aika pitkälle tämä Nvidian tulos tulee vaikuttaa sitten myös pitkässä tähän niin koko markkinasentimenttiin, niin näetkö nyt tämä niin huonona vai hyvänä asiana? No periaatteessa mä näkisin se, mitä Nvidia kertoo, niin positiivisena asiana koko markkinan kannalta, koska niin kuin se odotus, mikä markkinalla oli, niin se ylitettiin, ja jos katsotaan sitä, että mitä Nvidia ennusti myös eteenpäin, niin myös ne odotukset ja tulevasta kasvusta ylitettiin. Eli edelleenkin niin kuin se sama asia tässä selkeästi niin kuin konkretisoitu Nvidian kautta, että se tekoäly oikeasti muuttuu sitä hypeksi ää, oikeiksi dollareiksi siellä tuloksen puolella. Ja se tosiaankin nap tapahtuu tässä niin kuin hyvinkin lyhyessä aikavälissä, että se, se niin kuin vasta muutamia kuukausia alkanut hype, niin, niin muuttui oikeiksi dollareiksi ja tuloksen kautta, eli se on niin kuin positiivista, että tämä ei ole pelkkää niin kuin ilmaa ja hypeä, ja siten tämä niin voi, voi niin kuin ajatella positiivisena koko markkinaan ja sen sentimentin kannalta. Mutta sitten sen toiseen pointtiin, eli niin pankkiosakkeisiin, jos katsotaan sitä, sitä osaketta, mitä viime viikolla sanoin, että kannattaa pitää silmällä, eli City Groupia, niin täällä taas tota, tilanne. Niin kuin tämän, niin kuin ehkä tämän pankkisentimentin kannalta näyttää hieman heikolta. Eli viime jaksonkin tota, kuvauksen jälkeen niin saatiin vielä yksi iso punainen ö, kynttilä, jos laskettiin selkeästi tuonne tuon maaliskuun pankkipaniikin alapuolelle ja aletaan lähestymään sitten tota jo viime, viime tota, vuoden karhumarkkinan pohjaa, joka on sitten jo monen vuoden pohja tuolla osakkeessa. Eli tämä niin kuin näyttää, näyttää edelleenkin siltä, että jotain ongelmia tuolla pinnan alla muhii ja, ja tota, tätä kannattaa myös pitää, pitää niin kuin seurannassa tätä yksittäistä firmaa sekä sitten ylipäätänsä pankkiosakkeita. Et se, ei ole, se, ei ole, hyvä asia, jos sillä puolella alkaa tulemaan jotain tota, uusia murheenkryynejä, että se vaikuttaa kyllä varmasti sitä osakemarkkinan kanssa. Ja kolmas asia, eli nämä korot. Siellä nähtiin jonkinlainen käänne viime viikolla. Se näkyy ehkä paremmin tuossa, jos hypätään viikkograafeille. Nähdään, että ää, käytiin ihan pikkasen tuolla tota, viime vuoden huippujen yläpuolella mutta sen jälkeen saatiin pieni myyntipaineesta kertova kynttilä ja selkeästi tota hinta kääntyy alaspäin viikon aikana. Ja, ja tämä olisi niinku positiivinen asia osakkeiden kannalta, jos nämä korot ei jatkaisi enää nousu. Eli tämä viime viikkojen vahva korkojen nousu ja nousu tänne nyt monen vuoden huippuihin oli se, se niinku osakemarkkinoita niinku haastanut ja alaspäin painanut tekijä. Eli tota, tämä kehitys, mitä ollaan viime päivät nähty, niin on ennemminkin niinku osakemarkkinoita tukevaa. Eli se vaan, että korot meni sivuttain tai ehkä nähtäisi pientä korjausta alaspäin, niin varmasti niin kuin aiheuttaisi ennemminkin nousupainetta osakkeille. Mä voisin ainakin kuvitella, että on suhteellisen positiivinen signaali markkinalle, että kun nuo korot ei ampassu ihan suoraan edellisten huippujen yläpuolelle, vaan se selkeästi jarrutti taas tuossa ja sen, jäl sen jälkeen ainakin jäi hetkeksi huilimaan tuohon, ellei jopa pienesti laskekin tästä eteenpäin. Että sehän on ollut melkein jopa katastrofaalista osakkeelle, jos nämä korot olisi lähtenyt tästä niin kunnon nousuun. Just näin. No, kun nämä kolme pointtia on käyty läpi, niin miten markkinat on reagunut? Joo, tosiaankin tota SP500 ja aloitetaan tuosta viikkokynttilöltä vaikka. Tässä on tota, hyvä huomata, tämä tärkein asia, mikä täällä on ehkä tapahtunut, niin nouseva 20 liukuva keskiarvo. Ää, sieltä löydettiin tuossa toissa viikolla tukea. Viime viikolla käytiin sitä vielä testaamassa uudestaan ja, ja nyt näyttää siltä, että ollaan tekemässä jonkunlaista pomppua tässä. Ja ehkä nimenomaan nyt, niin jos on sellainen tilanne, että tämä markkina on kääntynyt tähän vahvempaan trendiin, joka on tällä hetkellä selkeästi ylöspäin, niin tämä tota 20 ema on super tärkeä näissä, näissä tota, nousutrendeissä ja usein toimii itsessään tämmöisenä tietynlaisena tukitasona. Ja tässä nähdään jo, että tuossa tota, toukokuussa ä, ja huhtikuussa se toimi täällä jonkunlaisena tukitasona ja voidaan mennä tuonne niin aikaisempaan nousumarkkinaan sinne vuoteen 2020-2021, niin nähdään, että kuinka, kuinka, vahvasti ja hyvin toi 20 ema yleensä toimii täällä jonkunlaisena ostopaikkana. Välillä käydään niin kun, siinä niin kuin ihan tarkalleen, välillä pikkasen alapuolella, Pikkasen jää siihen yläpuolelle vajaaksi, ei tule ihan osumaan, mutta tämä on 20 EMA on yleensä näissä vahvimmissa nousutrendeissä on ihan super hyvä, hyvä tota, ostopaikka ja, ja tota, tälläkin kertaa nyt kun ollaan siihen osuttu, niin ainakin tällä hetkellä näyttää hyvältä se, että ollaan jonkinlaista pomppua saamassa. Jos siirrytään tuohon päivägraafien puolelle, niin nähdään tosiaankin tota, miltä tuo näyttää, eli sinne toissa viikon perjantaihin se pohja on toistaiseksi jäänyt ja viime viikolla niin odotetun, ö, laisesti saatiin aika vahva pomppu. Se kanto tosiaankin tuonne tota, torstai-aamuun, eli sinne Nvidian tuloksen jälkeiseen aamuun, jonka jälkeen saatiin se samanlainen iso punainen kynttilä, mikä tota, NVIDIAssakin muodostui. Ja tota, perjantaina, kun tota, Jerome Powell puhui, saatiin aika iso volatiliteetti tuossa päivän aikana. Ää, mentiin aika ylöspäin sen jälkeen, mentiin tota tänne aika lähelle niitä edellisen perjantain pohjia ja sen jälkeen taas kimmottiin, kimottiin ylöspäin. Ja, ja tota, tämä viikko on alkanut taas vähän positiivisemmissa merkeissä ja ollaan kohottu takaisin tähän laskevalle 20 liukuvalle. Eli meillä on periaatteessa, niin kuin, ollaan vähän niin kuin, äh, Kahden tulee välissä, eli nyt päivägraafilla me ollaan laskevan 20 eman alapuolella, ja selkeästi niin kuin jonkinlaista reaktiota ollaan saatu siitä, kun taas viikkograafilla me ollaan sen nousevan 20 eman yläpuolella. Ja, ja tota, kun puhutaan näistä eri timeframeista, niin yleensä se pidempi timeframe on se hallitsevampi tai vallitsevampi siinä, siinä tota analyysissä, ja sen takia sille viikkograafin trendille pitää antaa pikkasen enemmän painoarvoa. Ja, ja tota, sen takia oletankin, että jos tähän pari kertaa nyt osutaan, niin, niin tota, ehkä tällä tokalla tai viimeistä tai kolmannella kerralla olisi mahdollisuus mennä sitä läpi ja, ja tuota korkeammalle. Eli tosiaankin tota, sama kuin viime viikolla puhuttiin, että, että tämä olisi se pohja ja sen jälkeen noustaan ja saadaan ehkä jonkunlainen korkeampi pohja. Tämä viimeisimmän perjantain pohja on ehkä niin kuin alempana kuin mitä ajattelin itse, että minne se korkeampi pohja muodostus, mutta siltikin meillä on selkeä, korkeampi pohja toistaiseksi ainakin muodostumassa tässä ja, ja itse näkisin ainakin tässä seuraavien viikkojen aikana, että meillä on niin kuin parempi todennäköisyys siihen, että mennään tänne 4500 pisteen yläpuolelle taas, kuin siihen, että rikottaisiin tuo edellisen perjantain pohja. Ja tähän on tosiaan tota, muodostumassa samaan aikaan aika mielenkiintoinen kuvio, ja, ja voidaan piirtää tämmöinen tota, sivuttais, sivuttaislinja tähän, joka selkeästi niin näyttää, että minkä tyyppinen kuvio tähän on, on muodostumassa ja nopeammat ehkä jo huomaankin, että se on tämmöinen aika selkeä ja perinteinen heidän shoulders-kuvio muodostumassa tähän ja tosiaankin puhutaan potentiaalista heidän shoulders-kuvioista niin pitkään, kunnes suljetaan tämän viivan alapuolelle. Ja, ja tota, tässä vaiheessa itse en usko että tämä heidän kuvio tulee toteutumaan. Mutta piirrän sen sen takia, että se on potentiaalinen kuvio ja, ja tota, lisää sitä riskiä, että mikäli tämän sinisen viivan alapuolelle suljetaan, niin meillä on selkeästi niin kun, ä, mahdollisuus mennä sen jälkeen alemmaksi. Ja, ja oikeastaan niin kun nyt tässä vaiheessa, kun meillä on tämä selkeä useamman viikon korjaus tapahtunut, me ollaan osuttu siihen 20 liikuvaan siellä viikkokraafilla, joka on nouseva, niin me ei oikeastaan haluttaisi mennä hirveästi tästä alaspäin, koska sen alapuolelta ei löydy niin kuin kovin järkeviä tukitasoja ja moni asia viittaa siihen, että tämä korjausliike olisi nyt ollut tässä ja, ja tota, jos se jatkuu, niin, niin tota, tämä tilanne heikkenee aika nopeasti noin, niin teknisen analyysin kannalta ja sen takia tehdäänkin isompia muutoksia tällä kertaa tähän, tähän meidän niin pidemmän aikavälin näkemykseen kanssa ja, ja nostetaan tota, nämä meidän viivat tänne 4350 molemmat ja, ja tota, käytännössä käytännössä tota, äh, niin kuin tämän tason yläpuolella haetaan niitä longipaikkoja, ja jos lähettäisiin laskuun, niin sen jälkeen äh, avataan periaatteessa pelikirja myös niille shorttipaikoille, koska sen jälkeen sen jälkeen tota, alapuolella on vähemmän teknisiä äh, tukitasoja, ja, ja tota, äh, huonompia asioita voi tuolla os osakemarkkinoilla tapahtua sen jälkeen paljon helpommin. Ja tätä ehkä niin kuin vielä tukee ja korostaa se, että muillakin, muissakin indekseissä ollaan tosi tärkeillä tasoilla, että Rasel 2000, mistä puhuttiin viime viikolla. Tämä ei ainakaan vielä sano sitä vahvaa pomppua, äh, mitä sanoin, että tästä, 200 liukuvalta voisi tulla. Mutta toisaalta nyt viime viikon perjantaina saatiin toinen tämmöinen ostopainekynttilän olonen kynttilä. Tämä ei ole ihan täydellinen, koska tämä klose olisi ollut ennemmin täällä niin kuin, lähempänä tämän kynttilän huippua, Mutta samaan aikaan, jos katsoo tätä 200 liukuvaa keskiarvoa, kuinka se, niin kuin, äh, se häntä, mikä jää sinne alapuolelle, kertoo selkeästi siitä, että niitä ostajia löytyy tältä tasolta. Ja, ja tässä on niin kuin, ehkä tämmöinen niin kuin vähän kompleksimman tyyppinen pohja muodostumassa, josta sitten mahdollisesti saadaan sitä vahvempaa pomppua ylöspäin seuraavien viikkojen aikana. Meikäläinen on ainakin pitäytynyt viimeisen viikon ajan noista kaikista erilaisista indeksiveiveistä, että ei oikein itsellä ole sellaista selkeää näkemystä siitä, että mihin suuntaan tämä menee, mutta ainakin sun puheiden perusteella sulla näyttää olevan niin kuin ainakin semihärkäinen näkemys tämän markkinaliikkeen suhteen, niin mikä sulla niin kuin oikeastaan vahvistaa sitä markkinanäkemyksen vahvuutta? No periaatteessa se, että me ollaan tänä vuonna oltu ihan selkeässä nousumarkkinassa. Et jos mennään tänne Nastakin puolelle, niin tästä ei niinku kukaan voi argumentoida mitään muuta kuin, että tämä on super selkeä nousumarkkina. Me ollaan noustu yli 40 prosenttia tässä niin ruudulla näky näkyvässä ää, ajassa ja sen jälkeen me ollaan saatu tämmöinen täysin normaali korjausliike. Jos katsoo tosiaankin näitä niin prosentteja, niin kuin viime viikolla puhuttiin, niin nyt ollaan niinku niissä täysin keskimääräisissä supernormaaleissa korjausliikkeissä ja, ja tota, oikeastaan tuo niinku ajallinen kestoki toi pari viikkoa, kolme viikkoa. Nastekissa se oikeastaan niinku tuli huippu vähän aikaisemmin, tämä korjaus kesti neljä viikkoa, ja, ja tota, tämä on niinku käytännössä kuinka osakemarkkina toimii. että et, et tämmöinen korjausliike olisi odotettavissa, jos me ollaan siinä nousumarkkinassa, missä niin perusteella tällä hetkellä ollaan. Ja toi, toi niinku Nasdaqin puolella, toi on taas ollut aika vahva, toi korjausliike kanssa ylöspäin tuolta toissa perjantain pohjalta. Että jos katsoo, että Fibonacci taso tätä korjausta, niin itse asiassa kun tämä lasku kesti käytännössä vähän yli neljä viikkoa, niin kesti vain neljä päivää, niin ne oltiin korjattu jo 50 prosenttia tästä koko laskusta. Et toki nyt äh, tuon tota, vahvan laskupäivän jälkeen torstaina, niin, niin tultiin tänne niin kuin lähemmäs tätä niin kuin pohjaa. Mutta oma näkemys on se, että tosiaankin tuo tota, korjausliike olisi päättynyt tuohon, ja sitä tukee aika moni tämmöinen niin, tekninen indikaattori. Mentiin ylimyytyyn tilaan. Sentimentti kääntyi selkeästi niin, sieltä yltiöoptimistisesta, jopa pessimistisen puolelle. Jos katsoo vaikka optiodataa, niin siellä tota, ollaan semmoisessa lukemissa, jotka yleensä on aiheuttanut niitä pomppuja markkinoilla. Ja, ja tota, muutenkin niin, se oma perusnäkemys siitä, että nämä seuraavat kuukaudet mennään tässä jonkunlaisessa rangeissa, niin, niin, tukisi tukis niin sitä näkemystä, että tästä, tästä mennään ennemminkin nyt tässä rangeissa vähän ylemmäksi ja, ja, ja tota, sen jälkeen voidaan miettiä sitten taas niin kuin korjaamista alaspäin, mutta en usko, että tultaisiin enää rikkomaan tätä toissa perjantain pohjaa tässä vaiheessa ainakaan niin kuin hyvin lyhyellä aikavälillä. Ja ihan vain selventävänä kysymyksenä vielä se, että säkään et varmaan kuin usko, että tästä ampastaa suoraan niin ATH-lukemiin, vaan että ehkä niin kuin olet aikaisemminkin puhunut, että nyt ollaan ehkä enemmän semmoisessa sivuttaismarkkinassa tällä hetkellä. Joo, uskoisin ennemminkin, että nämä seuraavat kuukaudet on siinä mielessä tämmöistä tylsää sivuttaa että vaikka liikutaan niin ihan selkeitä ja isoja prosenttimääriä ylöspäin ja alaspäin, niin ennemminkin liikutaan tässä niin kuin toissa perjantaina ja, ja, sitten tuon heinäkuun lopun huipun välissä ja, ja sitten se antaa niin molempiin suuntiin, mutta, mutta tota, ei kuitenkaan semmoisia niin superpitkiä VV, vaan ennemminkin niin puhutaan viikon, viikon tai kahden veiveistä. että siinä mielessä, jos tullaan nyt sinne yli 4500 ja, ja käydään vaikka tuossa jossain 4550 tai, tai sen tyyppisillä tasoilla, niin ennemminkin alan miettimään siinä kohtaa jo sitä shorttaamista ikään kuin tämän rangein sisällä ja en odota, että mentäisiin tuon huipun yläpuolella. Että jos periaatteessa on niin ihan järkevän riskituottosuhteen treidin sen jälkeen rakennettua, että jos noustaan, noustaan, tänne tasoille ja sen jälkeen laittaa vaikka sen stopin tuonne huipun päälle. Et, et jos noihin huippuihin mennään, niin uskon, että se tapahtuu myöhemmin tänä vuonna. Että toi syyskuu, mihin nyt tällä viikolla siirrytään, niin se on tota, historiallisesti heikoin kuukausi osakemarkkinoilla. ennemminkin, jos nähdään jonkunlaista vahvuutta hetken aikaa, niin, niin uskon, että se, se tota, voi liikkua toiseen suuntaan sitten pari viikkoa siitä eteenpäin. Että ennemminkin tämmöinen range-markkina ja tylsää sivuttain sahaamista seuraavien viikkojen ja aikana luvassa. Viime viikon lopulla Jackson Holeissa kaikki keskuspankki superstarat kokoontu ja pui sitten näitä seuraavia jekkuja ja temppuja, että mitä ne oikeastaan osakemarkkinoiden ja muun maailman päämenoksi voisi kehitellä. Ja ilmeisesti markkinat ainakin näistä tiedon jyväsistä ja murusista, mitä siellä oli saatavilla, niin oli jonkinnäköisen johtopäätöksen kumminkin rakentanut, koska markkina on alkanut hinnoittelemaan jo korkojen nostoa seuraavaksi. Joo, tosiaankin tota pieniä värähtelyjä sen tota, Powellin sekä Lagarden puheen jälkeen nähtiin. Ja markkinahinnoittelu kääntyi pikkasen siihen suuntaan, että vielä voisi olla se yksi koronosta kuitenkin tämän loppuvuoden aikana näköpiirissä joka mun mielestä on väärä ratkaisu, ottaen huomioon kaiken datan, mutta keskuspankki tuntuu niin jämähtäneen siihen taaksepäin katsovaan dataan, että ei ollenkaan mieti tulevaisuutta, tehdään vain taaksepäin katsovan datan perusteella rahapolitiikkaa, joka luonnollisesti on täysin väärä, väärä tota, lopputulema, ei mietitä sitä tulevaa, vaan tota, ä, jumittaudutaan siihen vanha, vanhaan ja tota, ehkä jopa 12 kuukautta taaksepäin katsovaan dataan ja sen perusteella tehdään niitä johtopäätöksiä sitten. Mutta joka tapauksessa nyt näyttää siltä, että Euroopan Vastakin ollaan saatu paljon heikompaa dataa, Jenkeissäkin niin jonkinlaista heikkoutta ollaan nähty, ja se noissa puheissa jo tuli ilmi, että, että alkavat olemaan tyytyväisiä siihen niin kuin nähtyyn kehitykseen, eikä niin kuin ainakaan useampia koronnostoja tällä hetkellä näköpiirissä ei eu alueella eikä tuolla jenkeissä että jos vasemmanpuoleisessa kuvassa hyvin näkyy niin kuin toi vuoden 2023 odotettu korkotaso sitten vuoden lopussa ja nyt ollaan hyvinkin lähellä sitä että ehkä nimenomaan toi 25 korkopisteen nosto siellä voisi olla vielä maksimissaan tulossa ja sen jälkeen niin tulevaisuudessa siintää pelkästään koronlaskuja oikeastaan. Et varmaan jonkun aikaa keskuspankki ainakin haluaisi pitää korkoja samalla tasolla kuin missä ne nyt on, ja, ja tota, myöhemmin jää nähtäväksi, että kuinka nopeasti niitä joudutaan oikeasti leikkaamaan, mutta kuitenkin se maksimikorkotaso on nyt hyvin lähellä. Tuntuu jotenkin vähän siltä, että, että, silloin kun elvytettiin, ja elvytettiin todella kovaa, he saa ehkä vähän kritiikkiäkin siitä, että nyt on elvytetään vähän liian kovaa ja liian pitkää, liian paljon ja kaikkea, niin nyt heillä on vähän niin kuin, että he ovat ihan toiseen suuntaan. Sitten, että selvä vedetään nyt sitten täysin toiseenkin suuntaan. Että vaikka tilanne alkaa ehkä datan perusteella ainakin helpottamaan, niin he on silti, että, että vedettiin myös täysin, niin vedetään tälläkin kertaa täysin. Se näkyy myös oikeastaan tota, datan puolella, jos katsoo tota, rahavarannon määrää. Me puhuttiin tästä paljon silloin, kun me nähtiin tuo piikki. Me nähtiin toisillan tota, vuoden 2020 aikana tuo piikki. Tässä on hyvä huomata nyt, että tota, ollaan edistetty 17 kuukautta tota, M2 tässä, jotta se ikään kuin täsmää tuon täsmää, tota, inflaation kanssa, jotta se korrelaatio näkyy jos selve, selvemmin. Eli tosiasiassa tämä sinis, sinisemmän graafin piikki oli täällä 2020 kohdalla. Me puhuttiin silloin siitä, että tämä ei voi johtaa mihinkään muuhun kuin inflaatioon, mihin se johti kanssa. Ja nyt me nähdään, että mitä sille M2, eli sille rahavaran on, sille taloudessa kiertävän rahan on tapahtunut. Se on oikeastaan ensimmäistä kertaa vuosi vuosikymmeniin, siis usein, useisiin vuosikymmeniin kääntynyt negatiivisen puolelle. Ja tämä on usein, jos mennään niin kuin historiaa, niin tapahtunut pelkästään silloin, kun meillä on ollut ei pelkästään taantumia, vaan syviä taantumia tai lama vaan silloin yleensä rahavaranto supistuu, kuten nyt nähään. Tämä on tosiaankin tämmöinen niin kuin ennakoiva indikaattori ollut historiassa ja ennemmin kertoo siitä, että mitä tulee tapahtumaan sen 12 kuukauden tai yli 12 kuukauden päästä siellä taloudessa. Et silloin kun meillä rahavaranto supistuu, niin ei ole yleensä hyviä asioita tapahtunut, ja ennemminkin puhuu siitä riskistä, että kuinka, kuinka tota todennäköisempää tällä hetkellä on se deflaation puoli kuin se inflaatio-ongelma, ja kuinka ennemminkin se taantuma on isompi ongelma kuin se, että, että meillä olisi talous liian kuuma. Ja tämä ja moni muukin data piste vaan niin kuin alleviivaa sitä faktaa, että kun me nähdään tämmöisissä ikään kuin liidaavissa, ennustavissa indikaattoreissa sitä, että, että mitä luultavasti tulee tapahtumaan 12 kuukauden viiveellä siitä, kun näitä asioita tapahtuu taloudessa, niin, niin tota, keskuspankkien pitäisi katsoa nyt ja miettiä sitä tulevaisuutta, eikä katsoa sinne taaksepäin, missä me nähdään tämä inflaatioongelma, eli tämä vaaleampi sininen piikki, joka on selkeästi laskemassa, kuten me ollaan puhuttu. Eli jos nyt vedetään mutkat suoriksi, niin silloin kun rahavarmat kasvo ja oli tuommoinen hirveä piikki ylöspäin, saatiin inflaatio, joka oli rajukin ja nyt sitten kun saadaan tuo rajupiikki alaspäin, niin onko deflaatio nyt sitten ihan täysin väistämätöntä? No deflaatio ei ole täysin väistämätöntä, mutta selkeästi niin kuin paluu siihen normaaliin inflaatioon, se on, kuten ollaan puhuttu täällä, se on käytännössä jo tapahtunut. Ja oikeastaan tässä oli aika mielenkiintoinen ja hyvä kuva, joka vielä niin kuin validoi teesiä siitä, että se inflaatio on niin kuin ylipäätänsä hävinnyt. Ja tässä tosiaankin on jaettu nyt siihen asumiskustannusinflaatio, eli tuohon tummempaan palkkiin ja tuohon vaaleampaan siniseen kaikki muu palkkiin, missä me nähdään aika selkeästi graafisesti, että missä se oli se inflaatioongelma, eli tämä sininen palkki ja niin kuin tämä inflaatio on palannut tähän vähän yli kolmeen prosenttiin, niin me nähdään, että se perustuu pelkästään siihen asumiskustannusinflaatioon, joka tulee pikkasen jälkijättöisesti tuolla inflaatiolaskelmissa. Ja oikeastaan mä en aikaisemmin näyttänytkään tätä asumiskustannusinflaatiota, jos mietitään niitä reaaliaikaisia ää, tota, tapoja laskea sitä. Ja esimerkiksi tuo Chillow on aika hyvä, hyvä tota, tapa, kuinka sitä reaaliaikaista vuokrainflaatiota voidaan katsoa ja miten me saadaan niin kuin hyvää dataa siitä. Niin tässä tosiaankin hyvin näkyy se, että kuinka, kuinka vahva se oli se piikki myös tuolla vuokrien puolella. Ja se ajoittui siihen samaan aikaan, kun meillä oli se inflaatioongelma kaikkialla muualla taloudessa. Ja nyt kun me katsotaan tätä reaaliaikaista sitä niin se on palannut tänne täysin trendin mukaiseen vuokrakustannusinflaatioon. Eli tänne alle 4 prosenttiin, missä se on ollut aina vuosien 2016-2019 välillä ennen, ennen tota vahvaa inflaatiopiikkiä. Eli kuin tässäkin nähään, niin meillä on täysin olemassa reaaliaikaista jo taaksepäin katsovaa dataa, mutta edelleenkin Keskuspankit puhuu siitä, että palveluinflaatiossa on ongelmaa, ja se palveluinflaatio koostuu melkein pelkästään sitä taaksepäin katsovasta ongelmallisesta tavasta, kuinka sitä niin kuin kuluttajainflaatiota lasketaan vanhentuneen vuokrainflaatio datan perusteella. Vaikka meidän niin reaaliaikaiset niin kuin datat kertoo jo täysin muuta ja siitä, että tämä inflaatio-ongelma on poistunut ja ollaan palattu siihen täysin tava tavalliseen tavanomaiseen inflaatiotrendiin tälläkin puolella. Mutta jopa tämmöisen niin kuin taaksepäin katsovan datan ää, hyväksyminen tuntuu olevan keskuspankkiryyliltä tässä vaiheessa jonkunlainen ongelma. Tuossa aikaisemmin mainitsit niitä heikkouden merkkejä, mitä näkyy sekä Euroopassa että Jenkeissä, niin ilmeisesti me saatiin jotain dataa viime viikolla. Joo, tosiaankin tota, noi, ä, ostopäällikköindeksit saatiin molemmilta talousalueilta, ja tässä selkeästi näkyy, että kuinka tämä viime kuukausien data on lähtenyt selkeästi heikkenemään. Euroalueellahan oltiin jo muutenkin vähän niinku heikommissa tunnelmissa, mutta se, se heikkous on vaan niinku lisääntynyt, jatkunut ja syventynyt, ja tosiaan näissä ostopäällikköindekseissä toi alle 50 pisteen lukema kertoo siitä, siitä supistuvasta taloudesta tai su, supistuvasta kysynnästä, ja, ja tota, tosiaankin nämä on komposiittiindeksejä, jossa on siis yhteenlaskettuna sekä se palvelupuoli ja se teollisuuspuoli. Ja se teollisuushan on oikeastaan niin kuin sekä jenkeissä että euroalueella on ollut jo pidemmän aikaa alle tuolla 50. Se palvelupuoli on ollut niinku se vahvuus ja se on pitänyt näitä niinku jossain määrin ää, vielä vahva näitä komposiittiindeksejä, jotka nämä molemmat laskee yhteen. Mutta nyt ollaan tosiaankin euroalueellakin valuttu selkeästi alle tuon 50 ja tuo jenkkienkin suunta on selkeästi niinku väärä. Eli siellä kun käytiin tuolla 55. tuossa, niinku kesällä, niin nyt lähennellään jota 50, mikä kertoo siitä, että ollaan menossa supistumisen puolella jos tämä sama trendi jatkuu. Ainakin omaa silmään tässä osuu semmoinen seikka, että, että jos tämä kerran on semmoinen niin taloudellista aktiivisuutta mittaava tekijä, niin tämä on erikoinen, että silloin kun 2020 meillä oli korona, meillä on tuota, katsotaan tätä liilaa viivaa tässä, niin siellä elvytettiin, pidettiin korkoja tarkoituksenmukaisesti matalalla, mutta nyt sitten kun ollaan matalammalla tasolla kuin silloin korona-aikaan tämän ostopäällikköindeksin osalta, niin nyt me halutaan silti kiristää ja jotenkin jarruttaa ja supistaa, niin tämä ei ehkä niin kuin mun järkeen tavallaan käy. että ehkä mieluummin tässä tilanteessa nyt sitten yritettäisiin tehdä niitä elvyttäviä toimenpiteitä toisin kuin silloin, kun asiat oli paremmin, ainakin tämän mittarin mukaan. Joo, no tälle taaksepäin katsoen on niin kuin täysin ilmiselvää, että Fedi ja, ja, muut keskuspankit teki niin kuin ison virheen silloin oikeastaan vuonna 2020 ehkä lopulla ja 2021 alkupuolella, kun jatkettiin ennätysmäistä elvytystä ja, ja tota oikeastaan osittain aiheutettiin myös sitä inflaatio sinne talouteen jatkamalla sitä niin kuin aivan äärimmäistä elvytystä aivan liian pitkään, kun yrityksien tulokset oli noussut ennätykseen jo silloin tota ensimmäisen kvartaalin aikana vuonna 2021. Ja tuossa tosiaankin nähdään, että vuonna 2021, kun mennään tota alkuvuotta, niin ostopäällikköindeksit niin kuin huutaa sellaisilla tasoilla, mitä oikeastaan historiassa olla koskaan nähty, kun talous täysin yli kuumenee ja toi on edelleenkin sitä aikaa, kun ei tehdä minkäänlaisia eleitäkään siihen. Tämä Powell itse asiassa tuohon aikaan sanoi, että we are not even thinking about thinking about raising rates. Eli siellä ei niin kuin mietitykään sitä, että sitä elvytystä niin oltaisiin lopettamassa 21, kun kaikki niin huus punaisella ja, ja tuota inflaatio alkoi nousemaan. Ja silloin se inflaatio-ongelma on käytännössä niin kuin Osittain itse aiheutettiin, totta kai siihen liittyi paljon noita erilaisia sokkeja, mitä silloin oli, ja oli pullonkauloja toimiketjuissa, ja, ja tota, osa oli kiinni ja kaikkea muuta, mutta se, se oli niin kuin osittain itse aiheutettu ongelma, ja nyt tosiaankin mennään taas niin kuin tänne toiseen ääripäähän, kun mennään niin kuin supistuvaan talouden puolelle, ja nähdään, että se talous selkeästi hiljenee, ja siltikään ei olla valmiita sitä vahvaa kiristystä tällä hetkellä niin kuin yhtään hellittämään. Että, että tämä on niin kuin haiskahtaa pahalta rahapolitiikan virheeltä jälleen kerran. No mutta nyt tämän pienen masentelun jälkeen, niin voitaisiin ottaa vähän positiivisiakin asioita tähän jaksoon, niin totta, ilmeisesti voitaisiin katsoa vähän tätä pidempääkin kuvaa, Että nyt kun ollaan mietitty tätä niin lyhyempää aikaväliä, niin mitäs nyt sitten tämä oikeasti iso kuva? Joo, tosiaankin mä ajattelin ottaa jaksoon tämmöisen niin oikeasti vähän pidemmällä aikavälillä välillä vaikuttavan asian, mutta sellainen tekijä, mistä oikeastaan niin juuri kukaan ei puhu, mutta tällä voi olla oikeasti niin aika merkittäviäkin vaikutuksia, jos puhutaan tässä seuraavan kymmenen vuoden aikana näihin osakemarkkinoiden tuottoihin. Ja, ja tota, mä keksin tämmöisen tota, hyvin epäseksikkään nimen tälle, kun demografiset trendit sekulaaristen osakemarkkinatrendien selittäjänä. Tätä meillä laita jakson nimeksi, on sen verran hirveä fraasi, tota meillä laita, joku muu me keksitään siihen. Mutta tosiaankin tätä puhutaan siitä, että kuinka tämä niinku tää, tää niin murros näissä ikäluokissa voi vaikuttaa osakemarkkinatuottoihin ja ylipäätänsä niin taloudelliseen aktiviteettiin ja siihen, että, että kuinka vahva kuluttaja on tuolla taloudessa. ja Tarkastellaan tätä etenkin niin jenkkien näkökulmasta, mutta tämä pätee myös Suomeen siinä mielessä, että, että tota, nämä demografiset trendit on hyvin samanlaisia Suomessakin, koska tiedätkö, että mistä ikäluokasta on tullut kaikista suurin ikäluokka nyt niin Jenkeissä kuin Suomessakin? Siinähän se lukee, eli milleniaalit. Joo, tosiaankin kun tota, aikaisemmin ollaan aina puhuttu sitä, että nämä sodan jälkeiset ikäluokat on niitä isoja ikäluokkia ja, ja näinhän on aikaisemmin ollutkin, mutta pikkuhiljaa kun nämä tota, niin sanotut babyboomerit tai kutsutaan tässä jaksossa vaikka boomeriksi tätä, tätä ikäluokkaa, eli sodanjälkeisiä ikäpolvia, niin tota, pikkuhiljaa alkaa ikääntymään. Vanhimmat niistä on jo 77 vuotta. Tarkoittaa sitä, että siellä on osa alkanut siirtymään seuraavaan hiipakuntaan, ja sitä kautta se ikäluokka alkaa pienenevää. Ja niin kuin tästä grafiikasta nähään, niin milleniaalit on nousseet kaikista suurimmaksi palkistossa ja, ja suurimmaksi ikäluokaksi, ja, ja heitä kaikista eniten. Ja nyt nämä milleniaalit, jotka on siis 27-42 vuotta, joita tällä hetkellä, niin on justissa keskimäärin siirtymässä siihen ikkunaan, missä, missä tota, tienataan kaikista eniten ja samaan aikaan myös kulutaan kaikista eniten. Eli käytännössä niin kun tulee, tulee semmoinen niin demografinen boost, eli tämä kaikista suurin ikäluokka on si siinä iässä, missä tota, se elintaso on ikään kuin kaikista korkeimmalla. Ja jos niin kun mietitään sitä niin kun historian kannalta, niin periaatteessa viimeksi, kun meillä oli tämmöinen niin oikeasti iso ikäluokka, eli ne, ne tota sodan jälkeen syntyneet, niin oltiin just tuossa 70-80-luvun vaihteessa, kun se suuri ikäluokka alkoi alko, alko tota, tulemaan tuohon samaan, samaan tota, ikään, jossa tota tienataan ja kulutaan kaikista eniten. Ja, ja tota, se osittain niin kun voi selittää sitä vahvaa, vahvaa niin kun nousua ja vahvaa vetoa taloudessa, mikä nähtiin silloin 80-luvulta lähtien tuonne 2000-luvun vaihteeseen, jolloin periaatteessa taas tämän, niin parinkymmenen vuoden ikkunan jälkeen ne ä, alkaa siirtymään sinne tota, vanhempiin ikäluokkiin kun, kun tota ei enää tota, tiedetä ja kuluta ihan niin paljon. Ja nyt jos taas mietitään milleniaalien kannalta sitä, että milloin milleniaalit tuli samanikäiseksi kuin mikä oli se baby boomereiden ikä, milloin se käytännössä se vahva trendi tuolla osakemarkkinoidenkin puolella alkoi, niin milleniaalit tuli käytännössä tuohon ikään tuossa 2014. Ja se on piirretty tuohon tota graafille kanssa noina vihreänä boksena käytännössä se ikään kuin demografinen sweet -potti näille, näille tota isoille ikäluokille ja, ja tota, kuinka se voi mahdollisesti olla niin kuin selittävä tekijä näissä sekulaarisissa, eli näissä pitkän aikavälin trendeissä, jotka voi kestää useamman kymmenen vuoden ajan. Ja tässä ehkä, niin kun jos puhutaan näistä sekulaarisista trendeistä, niin kannattaa huomioida myös se, että, että tosiaankin tota, vaikka tuo vuoden 82 ja 2000 ja, tota, välinen aika, niin vaikka me nähtiin siellä se 87 ää, pörssiromahdus, me nähtiin taantuma vuonna 90, niin käytännössä ne on tämmöisiä. Niin pieniä, pieniä tota lyhyen aikavälin laskuja, vaan tässä pitkässä nousevassa trendissä. Tuossa on tuo 50 liukuva keskiarvo tuossa kuukausigraafilla, tai voidaan käyttää myös 200 liukuvaa keskiarvoa viikkograafilla. niin se käytös nä näyttää siltä, että aina tullaan vaan siihen nousevalle ä, 50- tai 2 ja siitä pompataan uuteen nousuun. Ja oikeastaan niin kuin sama voidaan todeta tässä nykyhetkessä, että vaikka me ollaan nähty näitä vahvoja korjausliikkeitä koronassa, ja tuo viime vuoden karhumarkkina, niin molemmat näistä isoistakin dipeistä osakemarkkinoilla on johtanut vain siihen, että ollaan tultu tähän nousevalle 50 tai sille nousevalle 200 liukuvalle keskikorolla viikograafilla, ja sen jälkeen se nousu on jatkunut. Eli käytännössä, jos miettii niin kuin tätä pitkän aikavälin tre sekulaarista trendiä, niin se on käytännössä edelleenkin ehjä! Ja, ja siten tämä niin kuin sekulaarisen trendin teesi on, on niin kuin tällä hetkellä tässä nykyhetkessäkin täysin, täysin niin kuin validi. Ja itse ainakin uskon, että sillä on hyvä mahdollisuus ainakin siihen, että tämä, tämä jossain määrin tämä analogia toimii ja tämä pitkän aikavälin trendi tulee jatkumaan tässä seuraavienkin vuosien aikana. Ja käytännössä, jos miettii tätä demografista sweetpotia, niin se oikeastaan jatkuu vielä tuonne pitkälle 2030-luvulle ja tuonne käytännössä 2035 vuoteen asti, että siihen asti periaatteessa tällä sekulaarisella trendillä olisi mahdollisuutta jatkua. Ja seuraavaksi tulee yksi tosi tärkeä pointti, joka ei liity pelkästään siihen ikäluokan kokoon, vaan myös siihen ikään kuin Parallisuuteen, mitä nämä ikäluokat on, on kerryttänyt tässä vuosikymmenten saatossa. Et jos miettii, miettii tota takaisin sitä babyboomer-ikäluokkaa ja oikeastaan niinku sitä aikaisempaa ikäluokkaa vielä, niin silloin elettiin hyvin erilaisessa maailmassa. Eletään siis ennen 1950-lukua, me ollaan jossain määrin enemmän niinku tuommoinen tota, maatalousyhteiskunta, ei ole ei samalla tavalla vielä niinku tota kunnallista lastenhoitoa, vaikka Suomessakin se alkoi kehittymään vasta 1970-luvulla ja, ja tarkoittaa sitä, että yleensä perheen pää oli se, joka elätti koko perheen. Ja sama, sillä tavalla ei välttämättä ole niin kuin samalla tavalla mahdollisuuksia kerryttää sitä varallisuutta, jos, jos kotitaloudessa on vain yksi, joka käy töissä. Ja samaan aikaan tota, nämä baby on ollut ehkä, ehkä niin kuin se ensimmäinen ikäluokka, joka on todella niin kuin hyötynyt siitä, teollistumisesta, mikä ollaan nähty länsimaissa, siitä tota vahvasta elintason kasvusta, mikä nähtiin 60-luvulla, 70-80, 90-luvulla ja sitten 2000-luvulla kehitys on jatkunut, että, että, varallisuusarvot on kohonnut huomattavasti. Ja baby on ensimmäinen ikäluokka, joka on niinku pystynyt tämän niin täysmääräisesti hyödyntämään, ja, ja tota, koska koulutuksen taso on kanssa niin kohdalla ollut paljon korkeammalla kuin vaikka heidän vanhempien kohdalla sitä aikaisemmin. Niin tota, omistusasuminen ja osakkeisiin sijoittaminen ja kaikki tämmöinen on ollut paljon yleisempää siinä ikäluokassa. Ja, ja tota, Tämä on niin iso boost taloudelle, että meillä on oikeastaan niin ensimmäistä kertaa tämmöinen superiso ikäluokka joka on nyt jäämässä eläkkeelle, jolla on aivan valtavasti omaisuutta. Eli pelkästään sen takia, että tuota, kun he jäävät eläkkeelle ja tuota, käytännössä kerryttää eläkettä, eli saa rahaa käymättä töissä, mutta sen lisäksi heillä on niin kuin aivan valtavat säästöt, mitä he voi, voi niin kuin ensimmäistä kertaa ikinä niin kuin ihmiskunnan historiassa on tämmöinen ikäluokka, jolla on noin valtavat säästöt, mitä ne pystyy alkamaan käyttämään eläköityessään. Ja samaan aikaan ehkä siinä vaiheessa, kun, kun tota, ää, siirtyvät seuraavaan hippakuntaan myös, myös tota, se varallisuus siirtyy tälle seuraavalle sukupolvelle. Keskimäärin ne on varmaan tota, milleniaaleja, jotka on näiden baby lapsia. Jotta päästään vielä ihan niin konkreettisiin lukuihin, että mistä puhutaan, niin tota, tässä on tota, vähän havainnollistunut sitä, että mikä se on se niiden baby kokonaisvarallisuus. Eli heillä on 75 biljoonaa kokonaisnettovarallisuutta, tai siis nettovarallisuutta vielä. Ja, ja tota, jos tätä haluaa vähän tota, laittaa kontekstiin, niin USAn koko osakemarkkinan äh, tota, market cap on tällä hetkellä semmoinen 45 biljoonaa. Ja sitten puhutaan näistä superisoista elvytysohjelmista, vaikka se Inflation Reduction Act, niin se on vähän yli 1 biljoonaa. Ja, ja tota, baby boomereiden kohdalla puhutaan tästä 75 biljoonasta, mikä se on se kokonaisvarallisuus. Ja, ja, vielä jos laitetaan tota, toi tärkein graafi, eli toi varallisuusgraafi näiden eri ikäpolvien osalta tuohon esiin, niin näkyy, näkyy tuota vihreä baby graafi tuosta kokonaisvarallisuudesta ja kuinka valtava se on. No voisiko tässä olla se piilevä syy sille, että minkä takia jenki on ollut näiden kaikkien globaalien kriisienkin yli niin vahva? Joo, tässä on varmaan niin kuin yksi ainakin niistä selittävistä tekijöistä, että niin kuin ikään kuin mistä sitä rahaa riittää ja miten se kuluttaja ja pysyy niin vahvana huolimatta kaikista näistä ongelmista, mitä, mitä, ollaan tässä viimeistenkin vuosien aikana nähty. Koska periaatteessa tämä tilanne on ollut jo useamman vuoden päällä, että ikään kuin tämä demografinen selitys sitä kautta, että ne milleniaalit on siellä sweet ja nämä tota baby boomerit on tuota, tämmöinen ikäluokka, joka eläköytyy niin, kuin niin paljon varakkaampana kuin mikään aikaisemmin eläköitynyt ikäluokka. Luokka, että sitä, sitä rahaa ikään kuin on kulutukseen, sitä rahaa lähtee periytymään ja on lähtenyt jo periytymään niin kuin seuraaville sukupolville. Ja, ja tota, sitä kautta tämä voi niin kuin pitkällä aikavälillä tukea oikeastaan osakemarkkinan kehitystä talouden, talouden kautta, kyllä ihan selkeästi. Ja sitten totta kai tapaan myös tiivistetään Jukan markkinanäkemystä. Tässä jakson loppupuolella sulla on tämä master slide, missä sä oot nyt kerännyt sitten taas kaiken, mikä vaikuttaa tällä hetkellä siihen sun semipitkän ja pitkän aikavälin näkemykseen. Mutta tässä nyt oikeastaan nähtiinkin jo sillä graafien puolella se, että nostettiin toi karhu- ja härkätaso vähän ylemmäs siihen, missä on se tota, suurin piirtein heidän shouldersin harteelinja. Eli jos lähdetään sen alle valahtamaan, niin sen jälkeen ei ole selkeitä tukitasoja, jolloin voidaan olla shorttina siitä syystä muutos. Mutta täällä on myös jotain pinkillä kirjoitettu, eli siellä on jotain muutoksia tullut tänne tekstipuolellekin. Joo, tosiaankin pikkaisen tota, äh, sanavalintoja muuten negatiivisempaan suuntaan sitä kautta, että sitä heikkoutta on pikkuhiljaa alkanut näkymään tuolla Jenkeissäkin ja, ja tota, se taantuman todennäköisyys pidetään vielä 30 prosessissa, mutta tällä viikolla tosiaankin me saadaan perjantaina noin uudet työpaikkatilastot. Äh, viime kuussahan se luku oli ensimmäistä kertaa, mikä raportoitiin alle 200 000. Tälle viikolle se odotus on 169 000. Eli se on jo se niinku, ekonomistien konsensus. Nyt jos se vaikka yllättäisikin siitä alaspäin, niin sen jälkeen aletaan niinku, lähestymään sitä saaren 50 rajaa, mikä täälläkin on listattuna, että sen jälkeen niin pitää pitää erityis niin vahvasti silmällä ja se on ikään kuin se keltainen valo, että nyt oikeasti työmarkkina saattaa lähteä niin heikkenemään ensimmäistä kertaa, mikä voisi niin johtaa siihen niin potentiaaliseen isompaan talouden hiljentymiseen tai tuota, siihen taantumaan kanssa. Eli niin kun katsotaan ensi viikon jälkeen, kun ollaan saatu noin uudet työpaikkatilastot, että mitkä ne on ne uudet luvut, mutta katsotaan myös niitä, niitä että mitä niille tuota, edellisten kuukausien luvuille tehdään, koska niitä niitä ollaan aikaisemmin vedetty alaspäin näiden tuota, uusien tuota, julkaisujen yhteydessä, että jos niitäkin heikennettäisiin, niin se voisi kertoa siitä niin heikkoudesta myös sillä puolella. Ja, ja, sitä kautta voi olla, että jos sitä heikkoutta nähtäisi, niin ensi viikolla pitää miettiä tota, taantuman todennäköisyyttä, että nostetaanko sitä todennäköisyyttä ja tota, prosenttilukua, mikä tällä hetkellä on annettu. Eli semmoisia muutoksia tällä viikolla, että pikkasen negatiivisempaan suuntaan mennään niin tässä Master puolella. Mutta ennen kuin lopetellaan, niin totta kai myös meidän salkkukurkistukset. Eli Jukka, sulla niin tota, viime viikolla kun kuvailtiin, oli tullut aika raju pudotus, mutta sä oot hienosti kaivannut itse pois tuolta kuopasta. Että vielä indeksin päälle päässyt, mutta joka tapauksessa toi möhliminen, mikä tuossa kävi, niin se on ainakin kurottu umpeen. Joo, tosiaankin tota, muutaman päivän liian aikaisin longiksi tuolla indeksien puolella ja siitä johtui tuo iso, iso droppi tuolla, mutta siinä vaiheessa kun indeksit pomppas ja mulla oli noita piputuotteita, niin kuten sanoin, niin tota, pikkuhiljaa keventelen sen siihen tota, nousuun, eli osana sanoin, että haluan keventää ennen Nvidian tulosta ja lopun kevensin sitten sen hyvän tuloksen jälkeen oikeastaan aika, aika parhaaseen hintaan sitten. Ja samaan aikaan kun myin, myin noita niin kuin voitollisia tradeja, niin myin myös ne huonot tappiolliset tradeit sieltä pois, eli siellä oli niitä heikkoja, heikkoja tota, suoriutujia, jotka ei ää, tota, pitänyt sitä keskiarvoa. Ja ehkä tässä on niin huomionarvoisinta se, että mä myin nimenomaan ne huonot pois sieltä salkusta ja mä jätin nämä parhaat sinne, koska usein moni jättää, myy, myy, ikään kuin ne parhaat pois, jotka on ehkä jo plussalla ja sen jälkeen jättää ne huonot, koska nehän voi nyt nousta sieltä. Yleensä, jos sä jätät ikään kuin ne tota, suhteellisesti heikommat sinne salkkuun, niin ne pärjää jatkossakin myös suhteellisesti heikommin. Sen takia mä myyn niiden voitollisten ää, niin kuin viputreidien ohella ne heikosti pois salkusta ja jätin ne vahvemmat, suhteellisesti vahvemmat osakkeet tuonne salkkuun, koska niillä on sitten taas suurempi todennäköisyys mun mielestä nousta tässä vaiheessa, kun ja jos me nähdään vahvuutta tuolla indeksien puolella ja, ja, tota, ja sitä kautta sitten, sitten nousua, niin tota, uskon, että ne to, nousee todennäköisemmin. Ja, ja myin tota, niin kokonaan viime viikolla pois ja nyt kun markkina korjasi takaisin alaspäin, niin mä ostin pikkasen lisää vipulongia jo, jo tuonne salkkuun ja jos vielä saadaan jonkunlaista dippiin niin saatan lisätä tuohon vipulongiin kanssa ja periaatteessa pidetään stoppina sitä toissa viikon perjantain pohjaan. Eli tosiaan toi, tota, lyhyt droppi kurottiin umpeen ja nyt toivottavasti ää, salkussa on sen verran tavaraa, että jos markkina lähtee ylöspäin tästä odotusten mukaisesti, niin päästään, päästään tota, ehkä kolkuttelemaan taas niitä ATH-lukemia tuossa salkun puolella. Mutta sullakin on mennyt hyvin, tota, on mennyt jo viikko sitten aika hyvin ää, ja tota, nyt sulla on mennyt huomattavasti paremmin taas kurani niin firmat lähti nousuun. Joo, ne on ollut kovassa vedossa nyt viimeiset viikot ja ne meni hyvin, ne vedotkin, mitä tuli otettua nyt tässä ö, viimeisen parin viikon aikana ja tota, itse tuli aika hyvillä tuotoilla otettu niistä tuottoja ulos. En ihan parhaimpiin hetkiin saanut niitä myytyä, mutta niin kuin aina on puhuttu täällä, niin meikä ottaa hyvin äreillä vivulla, että sit, jos se lähtee oikeaan suuntaan, niin tuottoa tulee heti aika roimasti. Tällä hetkellä en ole millään tapaa indekseissä kiinni, totta kai sitten ETF-salkut ja muut, mitkä on erillään tästä, mutta et, et en ole nyt näitä niin kuin vipuveivejä ottanut varsinaisesti. Ihan siitä syystä, että mulla ei ole selkeää näkemystä sen suhteen, että mihin tuo markkina tällä hetkellä sääntää. Et sit, jos me mennään sen hartialinjan alapuolelle, mä oon hyvin aggressiivisesti ottavasta säkästä shorttia markkinaa, tai jos me päästäisiin nyt siellä niin kuin päivätasolla kipuumaan takaisin siihen liukuvien keskiarvojen päälle, niin ehkä mä sitten siinä vaiheessa uskaltautuisin taas longin puolelle tuonne indeksien puolelle. Mutta ihan jo pelkästään sen kunniaksi, että tuo uraani on heräilemässä, ainakin toivon mukaan vähän pidemmäksi aikaa kuin nyt tämä nopea pomppu tässä, niin voitaisiin tehdä uraani jakso tänne Tradescapiin. Rahapodin puolellahan oli Mikko leivo vieraana ja siitä hyvä on jakso. Jo pitkä aika. Niin, siitä on pitkä aika ja se oli hyvä jakso. Mm. Ja en mä tiedä onko tilanne välttämättä muuttunut varsinaisesti ainakaan fundan puolelta suuntaan tai toiseen, mutta olisi kiva saada tänne myös joku uraanityyppi puhumaan, et mehän ollaan niinku aiheesta puhuttu aina vähän sivulauseessa. Mutta et jos sä haluaisit kuulla uraanista lisää, niin muista kommentoida videon alle, että kyllä maar, laittakaa uranjaksoa tulemaan. Ja samat vanhat tutut jutut, mu jutut muutenkin. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja tota... Tähän mä tällä kertaa keksisin. En varmaan yhtään mitään. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet et saa sijoittamia sivaroja takaisin.